Onnistuminen. Unelmakauden NHL:ssä pelanneen Miikka Kiprusoffin harteille ladataan maailmankapissa kovimmat suomalaisodotukset. Kiprusoff onkin nimetty ennakkoarvioissa Suomen joukkueen tärkeimmäksi pelaajaksi. Pelaajaksi, jonka kautta Suomi joko menestyy tai kaatuu. Vaikka Suomelle ei turnauksessa paljoa povata, ei Kiprusoff ainakaan nöyristele H-hetken lähestyessä. Suomi on valmiina, tämä on kuitenkin ajankohtaa vähän erikoinen ja kaikki on ollut ennen kuin kokoonnuttiin yhteen ja kaikki on ollut jo seuraajoukkuiden mukana ja me ollaan valmiina, kun pelit alkaa ja tietenkin sitten tämä on joukkuepeli ja jos ei meillä ole yksilöinä taitoa niin paljon, mä uskon, että me ollaan joukkueena tiivis ja se on yksi meidän vahvuuksista myös. Kiprusoff oli NHL:n kuumimmista pelaajista viime kaudella. Mies uskoi, että kevään kaltainen, lähes hurmiomainen torjuntavire on kaivettavissa myös maailmankapiin. No totta kai, että ei, en mä näe siihen mitään estä. Tietty, meillä oli viime kaudella hyvä joukkue ja kaikki toimi hyvin, että se on monesta pienestä asiasta kiinni, mutta jos me saadaan meidän peli kulkea ja mä uskon, että on itselläkin mahdollisuus saada hyvä hurmio päälle. Kiprusoffin assistentteina turnauksessa ovat NHL-kollegat Kari Lehtonen ja Vesa Toskala. Kolmikon pelutus katsotaan ottelulta, mutta Kiprusoff on huomenna ensimmäisenä torjuntavuorossa. Mies olisi valmis urakoimaan vaikka kaikki maailmankappelit yhteen putkeen. No joo, jos kaikki menee hyvin, ei ole kyllä mitään ongelmaa, vaikka pääsi kaikki. Millaisella fiiliksellä tämä maajoukkue on nyt liikenteessä? Tämä on hyvä henki päällä joukkueelle, että hauska olla mukaan, hyviä tyyppejä, taitavia pelaajia. Mä uskon, että hyvää tulee.